skumppasuukot oli nyt ehkä tämän vappuspessun päätähti, vaikka enääkään nyt sinänsä mikään varsinainen tippaleipä ole, mutta onpahan skumppa kuitenkin. Tämä Brunnberg on vähän aikaa sitten uudistanut kyllä jonkun verran tätä ilmettään. Näissä oli jotain kivaa näissä kuplissa. Ne oli niin kivat, että itse olisin jopa voinut hyvinkin laittaa niitä tähän ihan kanteenkin. Tykkään kyllä tästä graafisesta vinoneliöajattelusta, mitä he on tuonut tähän brändäykseen nyt. Näitähän on siis, varmaan en mä tiedä, onko nämä nyt sitten tulossa kaikkiin pakkauksiin, mutta mä oon ainakin nähnyt jotain mainontaa, mistä on mukana tämä vinoneliö. Mulla tulee siitä siis salmiakkikuvio mieleen, mutta taas sitten Brunnberg on mun mielestä tuttu niistä suklaatuotteista, tryffeleistä ja muista. Mutta joka tapauksessa hauskaa myös täällä tämä kokonaisen ja poikkileikatun suukon kuva. Kun tässä on käytetty tätä ruskeata kartonkia, niin sen päälle painaminen, niin se saattaa aina välillä tuoda vähän yllätyksiä. Että mä en ole nyt ihan varma, mutta voi olla, että tässä on ajateltu, että nämä olisi ollut vähän näkyvämminkin. No voihan nenä. No ei mä nyt saanut sitä ainakaan ihan nätisti. Tällaiset on nämä. Mä en ole mikään näiden tämän tyyppisten makeisten ystävä, mutta maistetaan. Iloinen yllätys jopa melkein. Tuo on tommonen tosi samettinen toi. Mä muistan silloin joskus aikoinaan nämä suukot oli semmoista paljon rakeisempaa vaahtoa. Mutta tästä tulee kyllä, no en tiedä jos mä olisi lukenut nimeä, olisinko tiennyt mikä tää maku on. No nyt nenää kaikki. Mutta aika miellyttävä. Ylitti odotukseni, sanotaan näin. Ja mä tykkään tästä designista kyllä, mutta mun mielestä tää ei ole ehkä tähän pakkausmateriaaliin ihan mahdollisimman onnistunut painotus. Ja älyttömän iloista vappua kaikille!